Hola kaikki. Minä olen Pedro. Minä asun Suomen Mehiko, Helsinki Tapuli kaupunki. Minä olen pirumieheksi. Ja siksi minä purasta pieni pikkuinen chilipalanen. Kookapa Vaiski sanoi minulle, Nakamori olla erittäin tulinen chilipalko. Minä ei usko. Minä ei käyttäytyä kuvalailla oleva mies. Minä olla cool ja tyyni koko tämän nautinnon ajan. Joten valikoin täältä oikein söpön. Olkoon se vaikka tämä onnellinen yksilö. Minä poistan tämä vihreä osa tästä ja laitan chili suuhun ja pureskella sitä hyvin pieneksi palaiksi. Sen jälkeen minä nauttia. Kas näin. Minä voin sanoa tavallaan delicious, herkullinen. Aavistuksen verran tulinen on kyllä tämä. Taisi Kookapa Vaiski olla sanojensa mittainen mies. Mitä tässä purkissa lukekaan? Hirvittävästä tulisuudestaan huolimatta. Voi saada herkullisen hedelmäinen harvinainen lajike. Tässä sanotaan, että ei sellaisenaan syötäväksi. Erittäin rikittoisa. Kokeile varovasti. Kaikkeen ruoanlaitto. Ei saatana. Tässä sanotaan, että 1 500 000 SHU. Oi vittu. Minä pitää ottaa silmälakin pois. Ei vittu. Rakas vaimo, antaa minulle joku lasi. Minä sylkeen. Aivan jogurtti. Lisää jogurtti. Ai saatana. Vittu. Älkää kokeilko kotona. Voin sanoa, että tämä vaan pahenee ja pahenee tää fiilis. Sattuu korviin.
Minä huuhtoa vähän suu. Hyi.